Oli kerran Pikachu, se asui viemärissä. Sitä ärsytti. Raitsuäiti sanoi, että en koskaan saa mennä pois täältä. Ja kun Pitsu sai lähteä, Pitsu pikkusisko. Mutta minä siitä lähden, jos pikkusisko saa lähteä. Hihi. Raitsu on nyt kaupassa. Onneksi osaa muut pyytää ystävältäni apua. Ja silloin hän pyysi ystävänsä Orowottia viemään hänet kuorensa sisällä pois. Ahaa, nyt ne eivät taida huomata. Ne huomasivat minut. Osaavat kantoi Pikachua kilvessään ja vei tätä sinne minne osaavat. Antoi sen Snivelle sen kilven ja Pikachu oli yhä sen sisällä. Sitten Snivy otti kilven ja vei sitä mukanaan. Silloin Snivy teki niin kuin oli vei tämän sovittuun paikkaan. Tämän kilven. Tosen osaavat vapautti Pikachun ja niin oli kaikki hyvin. Hän meni eräänlaisen Pokemonin luokse. Se Pokemon oli outo. Pikachu raapi itseään, sillä kilpi oli kutittava. Tämä näytti heidän palkintojaan. Niitä oli valtavasti. Ja silloin Pikachu ei enää kiinnostanut. Ja silloin Pikachu näytti nopeuttaan. Ha, hi, hu, jee, hi, ja, hi, ha, hi, ha, hu, hui, hu, hui. Ja silloin oli kaikki tehty. Ja hyps, hyps. Ja titteli, hän oli taas korkealla. Häh? Sanoi Pikachu. Miten voi olla mahdollista? Mutta silloin Pikachu tajusi. Ei, kaikki on mahdollista. Hetken. Hän näki kuvan oudosta jutusta. Hän katsoi lähempää. Ja lähempää. Minkä kuva tuo ihmeellinen mötti oli? Mutta silloin ei enää voinutkaan tehdä mitään, sillä hän oli luvannut mennä rannalle. Missä on rannan kyltti? Anteeksi. Oh my goodness, tuolla on se. Pikachu juoksi ja juoksi ja juoksi ja juoksi. Laatikko. Laatikon sisältä voisi löytyä jotain. Laatikon sisältä löysi paperin. Hän juoksi paperin pesään. Hän perään ja nappasi tuon kumman paperin. Sitten hän ei katsonut sitä hetken, vaan meni rannalle. Sitten hän luki sitä. Siinä oli taika-animaatio, joka oli hän, joka vilkutti. Ja siinä luki hiukan. Voin hiukan. Pikachu, voisitko tulla jo rannalle? Siis tämä oli minua. Mutta voinhan minä olen tulossa. Lähti taikaviestiin, joka meni suoraan odottajalle. 1, 2. Hän ajatteli 1, 2. Hihi. Hiijaa. Hän ajatteli, koska oli rannan yläparvekkeella. Hi. Hän hyppäsi hiukan. Osaavattiin leikkipaikka, jossa on vain aikaa. Kun hän sai tuon sanottua, niin